Tää on ihan tällaista. Ensin piirretään miltä se näyttää niinku ylhäältä päin, vähän niinku 2D-kuva. Annetaan sille mittatietoja. Sitten sitä lähdetään pursottamaan. Eli tää on nyt se 3D-malli sitten. Ja sitten tehdään siitä tollanen kohokuvio. Vähän madalletaan. Noin. Ja periaatteessa se on nyt valmis tulostettavaksi. Kappale on nyt piirretty, se on tallennettu. Sitten mennään tänne toiselle näytölle. Täällä on tää tulostusohjelma, niin ladataan se malli tonne ohjelmaan. Eli tuolta. Eli tosta noin. Se on sellainen reilun 10 minuutin tulostus. Ja sitten vaan laite käymään. Tekee tuohon ulkoreunalle tällaisen pienen lämmittelykierroksen, johon tulee niinku alun muovit ja sitten se siirtyy tuonne sisäkehälle, johon se rupeaa valmistamaan sitä itse kappaletta. Siinä ensimmäinen kerros tulostuu suoraan tuohon lasilevylle ja sitten kun se on valmis, se nousee pykälän ylöspäin ja sitten rupeaa syntymään uutta kerrosta. Ja sitä se toistaa, kunnes koko kappale on valmis. On ihan tällä, että voidaan koskettaa, mutta vähän vielä toi alusta jäähtyy, niin se irtoaa siitä sitten.